Okei. Moi vaan, Niko! Me ollaan seurattu kaikki trendejä, ja me ollaan huomattu, että on semmonen vegaanisuustrendi, jota me ei ole... Tosiaankin mä ajattelin, että tällä videolla me voitais niinku tutustua tähän vegaanien elämäntapaan. Koska mä oon Moi, mä Niko, mä Santtu, ja tää YouTube Games tarkoittaa sitä, että nyt alkaa 24H vegaanihaaste. Siis oikeesti, mun pikkusisko on vegaani ja mun mummokin roustaa mun pikkusisko, että Juli, syöt sä pelkkää heinää vai mitä sä sitten syöt, kun sä oot vegaani? Joo, me yritetään pelastaa maailmaa. Mulla on teille parempia keinoja pelastaa maailmaa. Esimerkiksi tilaamalla meidän YouTube-kanavan tästä subscribe-button. Ei, nyt ollaan saavuttu Turmion paikkaa. Yksi McVegan, kiitos. Miltäs nyt tuntuu? Piti lähteä ihan ravintolasta pois siitä, varmaan tästä tulee oksennus. Niin. Sitten tuossa matkalla kanneltiin ihan nälästä tätä pussia, sitten käveltiin kebabilla. Vitsi joo, vitsi kun kebabilla hae tuoksu vieressä. Sit muistat, ei, me ollaan vegaaneja tänään. Huomenna vasta. Ihan hyvä koostumus, mutta en edes huomaa, että söisin vegaanista ruokaa. Mä haluan maistaa. Maista. Ihan yllättävän hyvä. Mistä on oikeesti tämmönen video idea pilalle, jos vegaanissa onkin hyvä? Ei mulla oo mitään pahaa sanottavaa. Sukses! McVegan on hyvä. No niin, Mäkkäri pääsee jatkoon. Sanoisin, että niinku parempi kuin eurojuusto jopa. No joo, joo. Entä jos tän videon jälkeen Nikosta ja Santusta oikeesti tulee vegaaneja? Miettikää. Oh, hey! Ei tuu. Siihen vedetään raja. Miettikää siis niinku Subveissa se kasvispihvi. Mä oon aina halunnut testaa sitä. Tai en oo sitä ikinä halunnut testaa, koska se näyttää niin älyttävältä. Mä mietin, että nyt olisi oikeesti niinku hyvä hetki käyttää tää, niinku, tääkin kortti elämästä. Uhko. Tessis. Kola meinas käydä semmonen kömmelys, se meinas ottaa ton lisäpekonilla. Joo joo, lisäpekonin meinas ottaa. Siis, siinä oli paha, kun sä kysyit, otatko juustaa vai paahtaa. Mä mietin, että ei varmaan... Oli sanomassa jo tuli... Eiku, ei oo niin, vegaanista juustaa, mutta katsokaapa. Alo. Tää ei oo sitä luokkaa niinku kouluruokailun, niin kasvispihvi. Ei jatkoon. Ei hei. Oikeesti tiedättekö mikä on meidän lempiasia elämässä? Litli ja liha. Arvatkaa mikä täällä on. Täällä on erikoispaistumista. Täällä on erikoispaistumista. Täällä on BBQ Bacon Burger. Ei. Cheeseburger. Just tänään. Miksi just? What? Siis kattokaa, me oltiin äsken no, silleen, että... Näytäänkö meemen juttu? Vipaa plasta. Vipaa plasta. Mitä pakko ottaa? Siis onks tää oikein sala, niinku, salami tämmönen juttu niinku... Joo. Siis mikä se on? Nyt on valitettu se oksennusporvet. Mä menen tohon nurkkaan ihan niinku oikeesti. Okei, nyt on vaikea. Apua, paljon sulla. Noin. Mille on hyvä? Tänne, paljon toisinaan paha. Nyt oli oikeassa oksitus lähe. No maistapa siitä. Joo. Okei. Okay. Tervetuloa haasteen pariin. Nyt ollaan löydet se oikea paikka. Oksennus ämpäri löyty. Tässä koko patukka ykösellä. Katsotaan pysyykö sisällä. En mä ehkä pysty. Tää... Mä ei maksata siitä huvikseen. En pysty. Tuu ihan vedän rajaa. Okei, okay, hetsroski. Hyvin. Ei jatkoon. Se burgeri oli oikeesti niinku hyvää, mutta tuo on niinku... Me ollaan oltu nyt niinku 7 tuntia vegaaneja. Niin. Ja tässä on vielä niinku paljon aikaa jäljellä. Mä kärsin nälästä tällä hetkellä. Niin. No niin, KK, nyt tultiin Alternative Abelle. Tervetuloa. Terve. Jatkaa, mitä täällä on menossa. Kattokaa. Täällä on torilla talo. Täällä on aina pikkuhiljaa. Finaalimatsi menossa. Suomi johtaa minuutti jäljellä. Kohta tavallaan kuin torilla. Hei, kisastudio yhtäkkiä. Niko ei tiedä edes mitä jääkikö tarkoittaa, mutta... Tää on ei oikein aina finaalit vaan. Älkää roustatko mua nyt. Mä oon vaan vegaani, en mä voi kaikkea. 4, 3... Pepsi Max on pakko ottaa. Onks tää vegaania? Onks se kato? Selvitä. Siri voi kertoa. Jos. Onko Pepsi Max vegaanista? Tämä löytyi haulle. Onko Pepsi Max vegaanista? Se sanoo OK. OK, on se. Eli on se. On. OK. Siri konfirmoi. Okei, elämä pelattu. No niin, pelattu. Jos tähän olisi niin loppunut tää haaste. Jos ei saatu Pepsi Maxia näitä ruokaa. Niin, minä olisin lopettanut heti. Joo, siihen vedetään raja. No niin, nyt totuuden torvet soittelee. On taas hetki lähellä. Tää tuoksuu oikeesti hodarilla. Niin. Ja se oikeesti nyt on. Mac vegan oli hyvä. Sup ei ollut kuolema pahaa. Salaminakki oli kuolema pahaa. Ja katsotaan. Tää on nyt tässä. Oikeesti tää näyttää melkein nakilla. No niin, se kumpi maistaa eka. Mä maistan eka.
Se vegaanakin mausteet kyllä nyt lopussa hittas. Tää oli taas näitä hyviä vegeruokia. Nyt oli oikeesti taas pointsit teille vegaanit. Kansi syö hodareita, kyllä. Kyllä. Vegehodari menee. Jos mulle vaan annettais toi, että tossa on normi hodari. Rehellisesti, en tiedä, en varmaan ees erottais. Meidän pääruoka valmistuu. Tää on meidän pelastaja etukäteen. Missä soosissa? No, mikä toi on? Nyt on ensi reaktiossa. Reagoidaan. Kepatti, kepatti, vegaani, se luki? Kepatti. Se oli... Ei mä yhtä miltä. Pistit sä ilmaa suuhun. Haistuu vähän näkkileivältä. No vähän näkkileivältä kyllä. No. Ei tää nyt hirveen pahaa, mutta ei tässä nyt mitään järkeäkään oo. Tiettäkö sen mielikuvan, kun laitat ihanaa kebappia suuhun, siinä on vaan se rasva ja lihanmaku, mut sit ei olekaan. Lihanmaku nimeltä. Niin lihanmaku. Nyt onkin vaan näkkileivä. Mutta semmonen, niin kun yrittää clickbaittaa toi, niin toi... Joo, tää oli nyt niinku clickbaitin uhriksi jouduttiin. Keke. Tosissaan. Kello on nyt 10 illalla. Haaste on kestänyt 10 tuntia ja nyt pitää oikein sanoa, että nyt on oikeesti mennä jo aika äärirajoilla. Mä vaan toivon, että haastais mahdollisimman äkkiä ohi, ne niin pääset takas syömään niinku normiruokaa. Nukutaan 15 tuntia. Kyllä, joo, sitten aamulla syödä vaan aamupurut, sit ollaan jo fine. Joo. Nyt ollaan saavuttu tänne Porvaritommiin palatsiin keskellä Helsinkiä, keskellä Suomeen valtakuntaa. Niin nyt me vihdoin tajuttiin vegaaninen ruoka, mitä me pystytään syömään. Riisipiirakat. Riisipiirakat. Tätä ja voita. Oh, tuoreita piirakoita. Oh. Vai mitä tohveli? Just niin. Niin skyrt skyrt, vihdoin OP-ruoka on valmis. Kattokaa. Varmista, että se voi on. Ei ole vegaanista. Eikö se edes on vegaanista? Mistä niinku voi tehdään? Maitorasvaa 50%. Ei voi käyttää voita. Okei, varmista, että nääkin ei oo. Kasviöljy. Kasviöljy. Joo, sitä on varmaan vegaani. Maitoproteiini. GG, jos tääkään ei voi syö. Mulla on nyt tyhmiä vegaaneja ja me käytetään luotettavinta tiedonlähdettä, eli jodelia. Ja kysytään, onko maitoproteiini siis maitoa, eli onko se oikeasti maitoa, eli saadaanko me syvennä? Niin, voiko vegaanit käyttää maitoproteiinia? Niin. Noni. Mitä siellä lukee? Ei pysty. Ei. Meidän päivä on ainut oikein ruoka. Laittakaa kommenttia pray for Niko ja Santtu. Joo, koska pray for Niko ja Santtu. Kyllä, koska me kuollaan oikeasti tähän tautiin. Oli. Huomenta tohveli, tänne tohdi! Katsokaa vaan, 16 minuuttia. Jäljellä vegaanihaastetta. Santtu! Mieti, enää 16 minuuttia vegaanihaaste jäljellä. Ei mikä homma! Mitä sä teet? Ei mitään. Siis oliks ne vegaanisia karkkeja? Niin 16 minuuttia jäljellä, mitä olit sanomassa? Siis mä olin sanomassa 16 minuuttia jäljellä ja sit saadaan syödä taas vegaanista, ei vegaanista ruokaa. Niin. Mitä? Pystyttiin olemaan syömättä. Skirt, skirt. Kyllä. Siis oikeesti, miettikää kuinka paljon me uhraudutaan teidän takia, että muistakaa tykätä tästä videosta ja... Tilatkaa kanava, koska tää oli erittäin vaikeaa tosissaan olla syömättä kaikkea tämmöstä ei-vegaanista. Kyllä. Tää oli oikeesti ihan mahdottomuus melkein. Niin. Siis tässä on lihansyöjä ja tää sukka on lihaa. Tää kuvaa sitä, kuinka paljon mä haluttu lihaa tänään päivänä. Katsotaan. Mä arvostan näitä vegaaneja, jotka oikeesti pystyy syömään tolleen niinku noin, onko se nyt puhdasta ruokaa? Siis mulla ei mitään tässä, musta ei ikinä tuu vegaaneja, mutta nyt mä niinku arvostan ehkä näitä enemmän. Kyllä, mutta tosiaankin. Kiitos tästä, että olet ollut seuraamassa. Jättäkää tykkäys tähän videoon. Jättäkää tykkäys ja muistakaa tilata se kanava. Niin kuin. Smash that subscribe button. Kommentoikaa alas, ootteko vegaaneja vai ettekö ole? Kyllä. Terveisiä täältä editointipöydältä. Kattokaa täällä. Santeri editoi. Niin, häh. Niin, mä haluan kiittää vielä kommentoijia ja katsoja viime videosta. Ja tässä tulee ensimmäinen päivän kommentti. Karoliinats kommentoi. Positiivista katsoa, miten tää teidän kanava nousee. Ja siis oikein harmittaa, kun videot loppuu. Niin nopeasti. Saan tyyliin jonkun itkukohtauksen, kun videot loppuu ja ootan koko aika uutta videoa. Lisää videoa! Kiitos paljon kommentista, Karoliina. Meinaa tosi paljon. Ja sitten seuraavana Julia Jauhola sanoo, että voisin katsoa näitä teidän videoita vaikka 24/7. Kiitos paljon ja kiitos paljon teille katsojille. Mä oon ihan kippenä vieläkin. Nähdään ensi videossa.